Asetu mukavaan istuma-asentoon niin, että pystyt pitämään selkäsi suorana. Ja että hengityksesi kulkee esteettömästi. Voit sulkea halutessasi silmäsi. Tai keskittyä katsomaan tulta. Kynttilä, takka tai nuotio sopii hyvin tähän tarkoitukseen. Vedä syvän henkeä nenäsi kautta. Täytä keuhkosi niin hyvin kuin pystyt. Ja puhalla käytetty ilma rauhallisesti ulos. Suusi kautta. Hengitä ja rauhoita itsesi omaan tahtiisi. Anna jalkapohjeesi painua maata vasten. Ja tunne, miten vanha, voimakas energia virtaa niihin. Tuo värähtely on virkistävää, parantavaa maan voimaa. Anna jalkojesi juurtua paikalleen ja energian virrata kehoosi. Raajasi muuttuvat raskaiksi. Lihaksesi muuttuvat rennoiksi. Ja ne antavat maan parantavan voiman virrata kaikkialle. Tunnet energian värähtelyn kaikkialla kehossasi. Se sykkii suonissasi rummutuksen tahtiin. Hengitä syvään ja keskity katsomaan tulta. Näet sen mielessäsi tai edessäsi palamassa puhdistavana sekä suojaavana.
Se tanssii sinulle vanhaa tanssia. Tanssia, joka palauttaa voimasi. Poistaa negatiivisuuden yltäsi. Ja suojaa sinua arjessasi. Tuli loistaa puhtaana. Valaisten kasvosi. Kehosi. Ja varjosi. Mikään negatiivinen ei pysty vaikuttamaan sinuun. Näe mielessäsi. Miten vapaudut sinua paikallaan pitäneestä kahleestasi. Anna itsesi heittäytyä tanssiin, parantavan, puhdistavan sekä suojaavan tulen kanssa. Hypi sen ympärillä. Iske jalkapohjillasi maata. Ja ponkaise ilmaan yhä uudelleen ja uudelleen. Tulen tanssi vapauttaa sinut, henkesi ja energiasi.
Palaudu täysin voimiisi. Ja olet valmis kohtaamaan edessäsi odottavat haasteet. Kaiken varjoisan, pelottavan ja negatiivisen palaiset kulkiessasi eteenpäin. Sisäinen valosi on syttynyt. Ja nyt voit sytyttää sen muihin. Parantava tulta tarvitseviin. Pysähdyt vähitellen. Hengität syvään ja keskityt katsomaan tultasi. Nautiskele sen puhtaasta lämmöstä ja suojasta. Anna samanlaisen suojan laskeutua ylläsi. Tunnet, miten uusi energia virtaa suonissasi. Se on virkistänyt sisäelimiäsi ja voimistanut lihaksiasi. Olet puhdistunut sinuun tarttuneesta uupumuksesta. Väsymyksestä ja negatiivisuudesta. Kiitä tulta. Ja parantavaa maan voimaa tästä vanhasta, voimakkaasta, voimaantumisesta.
Hengitä syvään. Ja puhalla ilmaa rauhallisesti ulos. Anna tietoisuutesi palautua vähitellen takaisin tähän hetkeen ja kehoosi. Liikuttele hitaasti raajojasi. Venyttele niitä kuin kissa, joka herää nokosiltaan. Voit myös haukotella. Ja pyöritellä niskojasi ja hartioitasi. Lopulta voit avata silmäsi. Tervetuloa takaisin.